Seuraavaksi me annetaan estraadi-illan pääpuheenvuorolle pitkän linjan pelikasvatuksen asiantuntija Tommi Tossavainen kansallisesta audiovisuaalisesta instituutista valottaa meille pelikasvatusta, pelikulttuuria ja pelaamisen tulevaisuutta. Ole hyvä, Tommi. Kiitos. Ja mä hoidan myös tätä striimiä tässä, niin mä heitän Ellan tuonne taustalle ja pistän oman esityksen näkyviin. Tämä on tosiaan, tämä pelikulttuuri on sellainen koko ajan elävä aihe, ja kun meillä on tämmöisiä huolenaiheita, mistä kasvattajien pitää olla kartalla, niin kannattaa kuitenkin muistaa se, että ne on niitä riskitekijöitä, marginaalisia riskitekijöitä muuten lähtökohtaisesti positiivisessa uudessa median kulutuksen muodossa ja tämmöisessä rikkaassa virkistävässä ympäristössä. Ja mun puheenvuoro keskittyy ehkä enemmän nimenomaan näihin paljon positiivisiin. Katsotaan pari semmoista niin kuin huoltakin ja mitä niiden kanssa voidaan tehdä, mutta ensisijaisesti tarkastellaan sitä, että millainen pelikulttuuri oli ennen ja millainen se on nyt sitten tänä päivänä, millaisessa ympäristössä meidän lapset ja nuoret viettää aikaa. Katsotaan myös sitä, että miten pelaaminen esitetään mediassa ja mitkä on ne semmoiset median esiin nostamat huolet, mikä ehkä värittää jossain määrin sitä, että miten me aikuiset koetaan tämä pelimedia tällä hetkellä. Hyötyjä ja haittoja, niitä kysyttiin paljon meidän ennakkokysymyksissä, niin vastataan muutamaan semmoiseen isoon huoleen, mitkä toistu niissä teidän viesteissä. Sitten katsotaan vähän sitä, että miten pelit on nykyään kulttuuria, taidetta ja tarinoita, ja millaiseksi tämä on tämä pelikulttuuri menossa lähitulevaisuuden aikana. Ja lopuksi saatte semmoiset 5 tavallaan teesiä siitä, että millaista nyt sitten on kasvattaa pelaajia tässä ajassa. Ja aloitetaan kuitenkin katsauksella vähän taaksepäin. Digitaalinen pelikulttuuri on oikeastaan alkanut tämmöisestä pongista. Jos olette pelailleet tätä nuorena, niin voitte laittaa sinne peukkua sinne chattiin. Pong oli ensimmäisiä tämmöisiä kaupallisesti menestyneitä digitaalisia pelejä. Ja jos katsotaan tuota vuosilukua 70, niin tässä on vaan puoli vuosisataa tämän median synnystä käytännössä siihen, että missä mennään nyt. Ja 80-luvulla pelaaminen oli vielä hyvin tietokonevetoista, eli pelattiin näitä digitaalisia pelejä esimerkiksi kirjoittamalla yksinkertaisia tämmöisiä koodeja, jotka sitten vastas kirjoittamalla tekstiä, niin tietyllä palalla tekstiä, että nämä ei ollut mitenkään semmoisia nykypäivään verrattuna erityisen hienoja ja graafisia. Seuraava vaihe pelien kehityksessä oli se, että tämä teksti, mitä kirjoiteltiin, niin alkoi kuvaamaan esimerkiksi tämmöisiä erinäköisiä ikoneita. Tässä on nyt esimerkiksi tämmöinen roolipeli, missä toi pieni liikkuva symboli kuvaa sitä hahmoa ja sitten muut symbolit on esineitä tai hirviöitä tuolla luolastossa, mitä tämä täällä liikkumisella availee. Et pelit oli vielä hyvin yksinkertaisia tuossa 80-luvulla, kun mä olin lapsi. 80-luvulla kuitenkin tämä kehitys oli tosi nopeata ja puolessa välissä niin pelit oli ottanut ison harppauksen siitä tekstipohjaisuudesta siihen, että oli jo yksinkertaista grafiikkaa. Ja nämä pelit, joita kutsuttiin tämmöisiksi point and click seikkailupeleiksi myöhemmin, niin oli pitkään semmoinen pelaamista määrittelevä kokemus, että meillä oli hirveän paljon tämmöisiä suosittuja seikkailupelisarjoja, jotka sitten teki saman asian uudestaan, eli siinä annettiin hahmo ja sitten oli joku tarina ja klikkailtiin siinä ruudulla ja yritettiin selvittää sitten tämmöisiä aikaisemmin tekstipohjaisia, mutta nyt sitten tämmöisiä graafisia mysteereitä, että teema vaihtui, että siirryttiin fantasiasta avaruuteen tai
tai jopa niin kuin poliisin elämään. Ja myös pelattiin ehkä tämmöisiä iskureita, että Leisure Suit Larry oli tämmöinen naisia vokotteleva hahmo, ja se oli se pelin idea, että yritettiin löytää sitten yhden yön kumppania. Ja Monkey Island, joka sitten taas toi piraattien arjen siihen peliin. Eli tämä peliformaatti ei hirveästi muuttunut, mutta ne ympäristöt, joihin näitä kehitettiin, niin oli aika monenlaisia. Näiden kulta-aika loppui siinä vuosituhannen vaihteessa, ja samaan aikaan näiden rinnalla kehitettiin sitten uudet laitteet, pelikonsolit, jotka olikin sitten aika suosittuja. Et 80-luvulla Nintendoa, Segaa ja muuta tämmöisiä uusia laitteita, joilla tätä pelaamista, mitkä oli tehty erityisesti niin kuin siihen pelaamiseen, niin näitä tuli useampia. Ja tämä alkoi tekemään siitä semmoisen mediamuodon, joka kiinnosti sitten erityisesti myös yrityksiä, että tuli paljon yrittäjiä tälle alalle, ja pelaamisesta alkoi tulemaan semmoinen isompi juttu kuin vain sitten tämmöinen teknisten harrastajien toiminta. 90-luvulla myös peleihin, pelien teemat ja erityisesti graafinen kehitys, niin teki sen, että peleistä tuli entistä shokeerampia, verisempiä, tuli aseita ja pelit oli semmoisia toiminnallisempia. Ja tämä oli sitten se vaihe, missä sitten aikuiset, jotka eivät olleet koskaan näihin peleihin uppoutuneet, niin säikähtivät siitä, että mistä tässä on kyse. Pelit oli voimakkaasti sitten nostettiin mediaan, että mitä tämmöistä moraalitonta toimintaa, että pelataan hyvin väkivaltaisia pelejä. Ja tämä oli iso keskustelu 90-luvulla ja oikeastaan yhä mekin keskustellaan pelaamisista ja niiden meille aiheuttamista huolista paljon. Ja nämä pelit, Doom ja Mortal Kombat, oli sellaiset, jotka erityisesti edesauttoi sitä, että peliala kehitti tämmöisen itsesäätelyjärjestelmän, jossa ne antoi näille peleille ikärajoja. Ja tämä ikärajajärjestelmähän on meillä Suomessa ollut jo tosi pitkään. Ja tällä hetkellä Euroopassa on tämmöinen yleiseurooppalainen pelien ikärajajärjestelmä, jonka kautta kaikki julkaistut pelit käydään läpi tämmöisen yksityiskohtaisen kriteeristön kautta. Ja sitten pelille annetaan semmoinen arvio siitä, että mitä nuoremmalle peliä ei tulisi luovuttaa. Ja tämä on ollut sama meillä elokuvien ja televisio-ohjelmien kanssa vuodesta 2012. Elokuvien ja televisio-ohjelmien kohdalla toi kolmonen on vaan meillä Suomessa merkitty sallituksi, että ollaan menty yleiseurooppalaiseen suuntaan siinä. Ja nämä pelien ikärajat annetaan näiden kriteerien perusteella, mitä tuossa alhaalla näkyy. Eli väkivalta, seksi, kauhu ja päihteet, nämä on ne kriteerit, mitkä meillä Suomessa antaa elokuville ja televisio-ohjelmille, annetaan ikärajat näiden perusteella, mutta sitten peleillä on vähän laajemmin muita sisältöperusteita, eli uhkapelaaminen, kiroilu, syrjintä, ne voi myös vaikuttaa siihen pelin ikärajaan. Et sen takia meillä on paljon semmoisia pelejä, joilla on yllättävän korkea ikäraja, koska niissä esimerkiksi sitten kiroillaan. Ja nyt myös uutena tämmöisenä lisäinformaationa kuluttajille on tullut tämmöinen pelin sisäiset ostokset. Ja tämä tehtiin erityisesti sen takia, että peleihin, jotka aikaisemmin oli tämmöisiä kaupasta ostettavia tallenteita, että sä ostit sen, menit kotiin, laitoit sen laitteeseen ja pelasit sitä, niin ne alkoi entistä enemmän muuttuun palveluiksi. Eli sä ostit pelin ja sen jälkeen peliin tuli koko ajan lisäsisältöä ja se lisäsisältö oli usein siitä alkuperäisestä pelistä irrallista ja sun piti ostaa sitten se erikseen. Ja nämä pelin sisäiset ostokset on tällä hetkellä oikeastaan se isoin rahavirta peliyhtiöille, eli myydään vaikka Fortniteissa näille pelihahmoille erilaisia asuja, vaatteita, aseita. Ja sitten nämä V-Bucksit, mistä tuossa aikaisemminkin puhuttiin, niin on se mitä sitten oikealla rahalla ostetaan.
Ja se, mikä on hyvä pitää mielessä, on, että jos pelissä on esimerkiksi tämmöisiä lootboxeja tai vastaavia, niin se ei vaikuta siihen pelin ikärajaan millään tavalla, ellei se ole tavallaan se siellä temaattisesti läsnä siinä pelissä, että jos sä meet siihen peliin ja sä pääset vaikka Red Dead Redemption pelissä, mikä on lännen peli, niin istut pöytään ja pelaat korttia, niin sit se on K18 peli, mutta jos peli on Fortnite ja siellä on joku tämmöinen yllätyslaatikko, mistä tulee sattuman varaista tavaraa, niin se ei vaikuta sitten kuitenkaan siihen ikärajaan. Et nämä vähän hakee vielä muotoaan nämä pelien ikärajat, ja se vaatii kuluttajalta sitten sitä, että on tarkka sen suhteen, että minkälaisia sisältöjä siellä on. Pelien ikärajat on loppukädessä tämmöisiä kuluttajainformaatiota, mitkä auttaa erityisesti kasvattajia siinä, että voi tehdä semmoisia helpompia valintoja sen suhteen, että mitä lapselle hankitaan sinne pelikonsoliin. Pelaaminen on yleistä tällä hetkellä. Rauna tuossa jo vähän vilauttikin näitä pelaajabarometrin lukuja, mutta koska mulla on enemmän aikaa, niin voidaan syventyä näihin vähän enemmän. Ja pelaajabarometrissa tämä kysymys siitä, että oletko pelaaja, niin tarkoittaa, että onko joskus pelannut digitaalisia pelejä. Ja tämä ikähaarukka, mikä täällä pelaajabarometrissa on, on 10-75 vuotta. Eli tässä meillä näyttäisi tilanne siltä, että 80% suomalaisista 10-75-vuotiaista on joskus pelannut digitaalisia pelejä. Aktiivisia pelaajia, eli sellaisia, jotka pelaa kerran kuukaudessa, niin on naisista 60% ja miehistä 70%. Ja tämä on siis melkein koko ikäryhmästä. Sitten kun me mennään tänne alle 20-vuotiaisiin, niin sit pelataan jo päivittäin, että puolet suomalaisista lapsista ja nuorista on sellaisia, jotka pelaa hyvin usein digitaalisia pelejä. Et digipelit on nopealla aikataululla tullut semmoiseksi ensisijaiseksi harrastukseksi, kun puhutaan sitten suomalaisista nuorista. Pelaaminen on jo vapaa-aika tutkimuksessa harrastus kolmanneksi suosituin harrastus, eli siellä on kuntoliikunta, eli yksilöliikkuminen, sen jälkeen tulee joku urheilulajiharrastus, ja kolmantena tulee sitten erilaiset pelaamisen muodot. Musiikit, lukeminen, valokuvaaminen, kaikki tämä muut, niin on jäänyt jo kauas taakse, että pelaaminen on se yhdistävä harrastus, joka se on oikeastaan jo yhtenäiskulttuuria siinä mielessä, että sen takia pitää aina muistaa se, että pelit on tulleet jäädäkseen ja ne on iso osa nuorten yhteistä kokemusta tällä hetkellä ja yhä enemmän myös aikuisten. Tällä hetkellä semmoisia suosittuja pelejä näkyy tuossa nyt aika paljon ja näissä peleissä erityisesti niin huomio on semmoisessa nopeatempoisuudessa, esimerkiksi Fortnite, Counter-Strike ja sitten Call of Duty ja Valorantti, niin näissä ideana on se, että pelataan nopeatempoista peliä yleensä joukkueissa, toisia joukkueita vastaan, ja se on hyvin tämmöistä jalkapallohenkistä, että puolet vastakkain ja se kumpi puoli saa nitistettyä toisen on voittaja siinä pelissä. Sitten oikeastaan kaikissa ikäryhmissä Minecraft, Roblox on tosi suosittuja. Ja se, mikä tekee näistä erityisen suosittuja näistä peleistä, on semmoinen tavallaan omaehtoisuus. Eli siellä ei ole annettua tiettyä juonta, mitä sun pitää tehdä, vaan ne on enemmänkin semmoisia ajanviettoympäristöjä, joissa itse mietitään sitten ne tavoitteet, että kuinka sitä aikaa halutaan käyttää. Ja se, mitä on puhuttu, niin oikeastaan kaikissa näissä peleissä on tavallaan ne riskin paikat siitä, että ne ympäristöt, missä lapset ja nuoret viettää aikaa, on ne ympäristöt, mihin sitten henkilöt, jotka haluaa tavalla tai toisella pahaa, niin hakeutuvat. Et ei ole yhtä peliä, joka olisi tavallaan niin kuin pahempi kuin mikään muu, vaan se riskit ja semmoiset turvallisuustaidot, mitä pitää opetella, niin koskee kaikkia verkkopelejä, joissa ollaan vuorovaikutuksessa toisten ihmisten kanssa.
Pelaaminen on myös tosi paljon tällä hetkellä sellaista, mitä seurataan, eli sen lisäksi, että pelataan itse, niin käytetään aikaa siihen, että katsotaan, kun toiset pelaa. Twitch TV on semmoinen palvelu, johon sä voit tähän tyyliin, kun me nyt tätä tilaisuutta järjestetään, niin striimata omaa pelaamista, kommunikoida ja olla vuorovaikutuksessa niiden katsojien kanssa. Ja tuossa näkyy nyt tällä hetkellä suosituimpia pelejä, joita seurataan, eli sielläkin on toi Counter-Strike ja Call of Duty, jotka on siellä korkealla, eli nimenomaan tämmöiset kilpailulliset, nopeatempoiset pelit, niin ne on suosittuja myös katselulajeina. Ja se, mikä on näissä mielenkiintoista, on se, että ne ajat, mitä saatetaan käyttää tämmöiseen, niin on aika merkittäviä. Ja tämä on jo niin iso juttu, tämä muiden pelaamisen seuraaminen, että meillä esimerkiksi Yleisradio on, lähettää säännöllisesti näitä isoja turnauksia, joissa pelataan, niin Yle Areenaan tai ihan televisiostakin. Ja jos verrataan elektronisen urheilun seuraamista esimerkiksi jääkiekon tai jalkapallon tai muun perinteisen urheilun seuraamiseen, niin nuorilla miehillä, 18-35-vuotiailla, niin elektronisen urheilun seuraaminen on suositumpaa kuin perinteisen urheilun seuraaminen. Että on, myös tämä katseli, sohvaperunakelkka on kääntymässä sinne elektronisen pelaamisen suuntaan. Sitten kun katsotaan mediaa, että miten tästä niin kuin kasvavasta ilmiöstä puhutaan, niin on kaksi semmoista toistuvaa huolta, mitkä mediassa nostetaan esille. Toinen on nimenomaan tämä pelien ja väkivaltaisen käyttäytymisen yhteys, mistä on puhuttu 90-luvulta saakka. Ja toinen on sitten tavallaan tämä ongelmallinen pelaaminen. Ja mediassa tietysti nostetaan esille semmoiset marginaalitapaukset. Ja se, miten pelaamisesta puhutaan mediassa, niin ei ole yleensä se, niin kuin yleensäkin asiat, niin median näkemys asioihin on yleensä se, että otetaan sieltä se kiinnostavimmat yksittäistapaukset, mutta näistä ei voi tietysti tehdä mitään yleistyksiä. Mut pureudutaan näihin kahteen asiaan, eli väkivaltaiseen pelaamiseen ja sitten ongelmalliseen pelaamiseen vähän enemmän. Aloitetaan tästä kysymyksestä, että aiheuttaako pelien pelaaminen väkivaltaista käytöstä. Ja tätä on tutkittu paljon. Sieltä 80-90-luvulta saakka. Ja ihan ensimmäinen asia, mitä pitää sanoa, on, että tämä tutkimus on hyvin polarisoitunutta. Eli siellä on tavallaan, sitä tutkitaan usein kahdesta lähtökohdasta, että joko ollaan oletusarvotutkijalla on se, että pelaaminen ei aiheuta väkivaltaista käytöstä, tai sitten lähdetään nimenomaan etsimään niitä syitä. Ja sen takia tutkimuksessa niin painottuu tavallaan se ääripäät. Ja se on myös hyvin poliittinen kysymys, tämä pelien väkivalta, Yhdysvalloissa varsinkin, koska siellä on niin isona se pelko siitä, että jos huomio ei ole jossain muualla kuin siinä aseiden helpossa saatavuudessa, niin sitten kiinnitetään huomiota siihen, että tai yritetään viedä sitä huomiota tavallaan muihin asioihin. Niin se on vaikea löytää sieltä sitten semmoista tavallaan neutraalia tutkimusta aiheesta. Korrelaatio on useimmissa tutkimuksissa löydetty sen suhteen, että on väkivaltaisten pelien pelaamisen ja aggressiivisuuden välillä. Ja se, miten tutkimuksissa selvitetään sitä aggressiivisuutta, koska ei voida tehdä tämmöisiä tutkimusasetelmia, missä pistetään joku pelaamaan ja sen jälkeen laitetaan vaikka niin kuin tappelemaan, niin nämä tutkimukset on aina sellaisia, että onko esimerkiksi helpompaa painaa nappia, joka aiheuttaa kovan äänen toisessa huoneessa istuvalle sen jälkeen, kun on pelannut jotain. Et siinä tutkimusasetelmassa ei ikinä päästä siihen niin kuin tavallaan todelliseen tilanteeseen. Ja monissa tutkimuksissa on myös löydetty se, että se aggressiivisuus on usein myös kilpailusta johtuvaa, eikä niin kuin siitä digitaalisesta pelaamisesta.
Ja nämä vaikutukset on tosi pieniä. Et sen takia tämä tutkimus on niin suuntaan ja toiseen, että jos meillä olisi selkeää näyttöä siitä, että digitaalisten pelien pelaaminen aiheuttaisi väkivaltaista käytöstä, niin meillä olisi siitä vahvaa tutkimusnäyttöäkin. Semmoisia isoja selittäjiä väkivaltaiselle käytökselle, mistä on vahvaa näyttöä, niin on se, että on miessukupuolinen, jos perhetaustassa on esimerkiksi pahoinpitelyä tai väkivaltaista perhettä, roolimallia, ympäristöä, päihteiden käyttö ja persoonallisuushäiriöt, niin nämä on yleensä se syy siihen, että joku käyttäytyy väkivaltaisesti tai tekee esimerkiksi kouluampumistapauksia, niin pelit, joiden pelaaminen on lisääntynyt tässä viimeiset 30-40 vuotta todella paljon, niin lähes kaikki pelaa tällä hetkellä digitaalisia pelejä, mutta meillä ei näy semmoista vastaavaa piikkiä esimerkiksi siinä nuorten väkivaltaisessa käyttäytymisessä. Et mä en olisi hirveän huolissani siitä, että jos teidän lapsi pelaa väkivaltaisia pelejä, kunhan ne on ikärajan puitteissa, niin se ei ole se yksittäinen syy. Se voi olla pieni lisä siinä isossa taakassa, mikä tulee kaikkialta muualta, mutta se ei ole yksikseen tuskin koskaan syy sille, että joku käyttäytyy väkivaltaisesti. Mielenkiintoista on myös, tässä on esimerkiksi Columbinen ampumatapauksen jälkeen, mikä oli näitä ensimmäisiä tilanteita, missä kouluampumiset kytkettiin videopelien pelaamiseen, niin siellä mainittiin, että oli Doomin pelaajia, joka oli siihen aikaan todella suosittu digitaalinen peli, niin se, milloin digitaalista pelaamista pidetään syynä väkivaltaiseen käytökseen, niin näyttäisi olevan hyvin paljon kiinni ihon väristä. Et jos media ei löydä jotain selkeää syytä, mikä Yhdysvalloissa on esimerkiksi rotuun liittyvät kysymykset, taustaan liittyvät kysymykset, niin sitten haetaan valkoisilla miehillä, jotka käyttäytyy väkivaltaiseksi, niin syyksi videopelaamista. Et esimerkiksi se, että videopelit otetaan syyksi näihin väkivaltatilanteisiin, on 8 kertaa todennäköisempää, jos se tekijä on valkoinen. Niin tämä on myös vähän tämmöinen vähän rasistinen näkökulma, mikä saattaa olla sitten niinku taustalla siihen, että tietyissä ampumatapauksissa otetaan sitten pelit niin sanotusti pahikseksi. No, tämä toinen puoli, eli ongelmallinen pelaaminen, mikä on nimenomaan mediassa, niin on ihan todellinen huoli pienellä osalla väestöstä. Et me puhutaan noin 1% nuorista, jotka pelaa digitaalisia pelejä, niin niillä tämä pelaaminen on semmoista ongelmallista, mihin saatetaan tarvii sitten ulkopuolista apua. Et se pelaaminen on alkaa hallitsemaan sitä arkea niin, että tarvitaan jotain pysäytystä siihen. Siihen noin 9% lisää, niin on ongelmallinen tai oireilu tämän aiheen ympärillä niin lisääntyy, ja on lisääntynyt riski siihen, että siitä pelaamisesta tulee oikeasti sellainen ongelma, mikä vaikeuttaa sitä arkea. Ja 90% niin ei koe juuri ongelmia siitä, vaan nauttii siitä peliharrastuksesta. Ja tämä on tietysti, kun tutkimuksissa tutkitaan väestötason ilmiöitä, niin siellä yksilötasolla nämä oireet voi olla merkittäviä, ja sen takia meillä on paljon tämmöisiä palveluita, joista voi hakea apua. Peluuri.fi niin tarjoaa, tai ne on hyvin koonnut erilaisia suomalaisia toimijoita, jotka tarjoaa apua tähän. Esimerkiksi nuorisotoimi on sellainen taho, tai siis nuorisoasemat, jos on esimerkiksi päihteiden käyttöä, niin niissä paljon myös autetaan pelaamisen hallintaa ottamaan tai pelaamista ottamaan haltuun. Ja erinäköiset järjestöt tekee sitä. Meillä on vertaistukiryhmiä, jotka pystyy auttamaan näissä asioissa. Ja paljon tosiaan niin kuin on saatavilla oma apua ja kasvattajille apua tähän liittyen.
se isompi kysymys on nimenomaan tämä kysymys siitä sitten ruutuajasta tällä 90%, mitä mietitään. Ja se, mitä yleisistä tämmöisistä suosituksista mä oon mieltä, niin on, että tämä ei toimi. Me ei voida antaa semmoisia kaikkia koskevia ruutuaikasuosituksia, että koska tämä ei huomioi niitä lapsen ja nuoren yksilöllisiä tarpeita ja sitten erityispiirteitä. Että se, mikä voi toimia toisella lapsella, niin ei ehkä erityisen nepsylapsilla niin välttämättä ole sellainen asia, mikä toimii. Ruutuaika ei ole, se on ehkä semmoinen kasvattajalle helppo, että kun meillä on ajatus siitä, että okei, no 2 tuntia päivässä on se, että mitä saa olla, tai tunti, ja mitä pienemmästä lapsesta tietysti, niin sitä vähemmän, niin se on kasvattajalle helppo, mutta se ei keskity niihin asioihin, joihin meidän kasvattajina tulisi keskittyä. Niin sen takia mä ehkä haastaisin tätä ajatusta ruutuajasta, ja nostaisin huomioon, tai kiinnittäisin huomion muihin semmoisiin aikoihin, joita siellä kodin arjessa olisi hyvä huomioida. Aikaa nukkumiselle. Tämä on tosi tärkeä kaiken ikäisillä. Eli huomioidaan se, että se nukkumisaika on riittävä. Koulutöille, kotitöille huomioidaan sitä aikaa sinne. Aikaa liikkumiselle, aikaa harrastuksille ja aikaa myös perheelle, läheisille ja ystäville. Että semmoista yhteistä aikaa, niin huomioidaan, että nämä ajat täyttyy. Näiden huomioiminen on huomattavasti merkityksellisempää kuin se, että me kytätään kellokädessä sitä, että kuinka kauan aikaa käytetään näillä laitteilla, jotka on tulleet meidän arkeen niin, että me joudutaan tekemään kaikki asiat näiden laitteiden kautta. Ja siinä vaiheessa, kun nämä kaikki ajat on huomioitu, niin sillä ei ole hirveästi merkitystä enää sen lapsen hyvinvoinnin kannalta, että kuinka kauan se käyttää aikaa ruutuun, jos kaikki nämä on toteutunut siinä päivän ja viikon aikana. Et keskittykää muihin asioihin kuin aikaan, sisältöihin ja niihin, ehkä niihin kohtaamisiin, joita niissä peleissä tehdään muiden ihmisten kanssa. Nyt ollaan puhuttu jonkun verran näistä huolista ja haitoista, niin katsotaan seuraavaksi niitä hyötyjä. Ennakkokysymyksissä kysyttiin, että mitä hyötyä on pelaamisesta. Ja ihan ykkösenä pitää sanoa, että pelaamisen ei tarvitse olla hyödyllistä, koska se on semmoinen asia, mikä on hauskaa. Hauskuudella on ihan oma itseisarvo. Ja se ei tarkoita, etteikö pelaamisesta olisi hyötyä. Että tätäkin on tutkittu paljon ja semmoisia löydettyjä hyötyjä on esimerkiksi kielitaito. Pelit on yhä hyvin englanninkielikeskeinen harrastus, ja englannin kieli tulee siellä aika luontevasti siinä pelien kautta opittua. Kognitiiviset kyvyt, ongelmanratkaisukyvyt, nämä on kaikki tämmöisiä, mitä tietynlainen pelaaminen tekee. Yhdessä se tutkimuksessa esimerkiksi räiskintäpelien pelaaminen paransi liikkuvien asioiden hahmottamista, mistä on sitten hyötyä esimerkiksi liikenteessä. Tunnetaitoja, meillä on, tuossa tulee myöhemmin esimerkki, esimerkiksi empatian kehittyminen on mahdollista sen kautta, että samaistuu erilaisiin roolihahmoihin peleissä. Sosiaalinen, se on entistä sosiaalisempi harrastus, että pelaaminen ei ole enää sitä, että kökötetään siellä pelikonsolin äärellä, vaan sitten ollaan vuorovaikutuksessa, keskustellaan Discordissa kavereiden kanssa ja vaihdetaan koulun käytävillä juttuja siitä, että miten on siellä omassa pelimaailmassa edistytty. Pelit voi edistää hyvinvointia, että niin kuin, tässä tietysti tullaan sitten siihen niin kuin, tasapainoon, että jos pelaaminen pysyy tasapainossa eikä vie aikaa niiltä muilta ajoilta, niin se voi olla niin kuin, todella positiivinen ja voimauttava harrastus. Ja peliharrastus voi myös innostaa siihen, että opitaan uusia asioita. Sitten se voi olla vaikka striimaaminen tai tekniset taidot tai koodaaminen, mikä tulee siinä sitten sen pelaamisinnostuksen kautta. Ja ainakin se, mitä pelaaminen tekee, on, että se opettaa pelaamaan sitä peliä.
Ja sekin voi olla semmoinen asia, mikä on lähitulevaisuudessa sitten ura, että pelataan digitaalisia pelejä ja saadaan siitä esimerkiksi ammatti. Suomen peliala on kasvanut viime vuosien tai viimeisen parinkymmenen vuoden aikana hyvin tasaisesti, että työntekijöiden määrä on kasvussa ja sehän on hirveän hyvin palkattu ala ja hirveä työntekijävaje tällä hetkellä. Et se peliharrastus, niin jos se teidän lapsi on esimerkiksi sellainen, joka haluaa vaan pelata, niin sitä voi alkaa sitten kannustaa siihen, että ota siihen rinnalle vähän tätä niin kuin tulevaisuuden suunnitelmaa, että mitä olisi koodaaminen tai muu, niin saatte sitten hyödynnettyä sitä innostusta tulevaisuudelle. Toi Suomen pelialan edustaja Neo Games on nostanut tämmöisiä huomioita, että mitä kannattaa miettiä, jos miettii sitä pelialalle tuloa, että mitkä on ne semmoista asiat, mitä ne katsoo ihmisissä, että yksi on se, että on kiinnostunut pelaamisesta. Sen jälkeen voi alkaa kerryttää niitä taitoja, esimerkiksi oppilaitoksissa tai ihan itse oppimalla. Portfolio, että alkaa tekemään pieniä juttuja, koodausjuttuja, ja sitten on jotain, mitä näyttää sinne mahdolliselle työnantajalle. Verkostoituminen, ikda.fi, siellä järjestetään paljon tämmöistä toimintaa, mikä on nuorille esimerkiksi suunnattua, että voi mennä mukaan tutustumaan pelialalla työskenteleviin. Ja peleihin liittyy myös tosi paljon semmoista työtä, mikä ei ole varsinaisesti siinä pelissä tai peleihin liittyvää, että markkinointia ja yhteisömanagerointia ja liiketaloutta, että kaikki nämä on semmoisia, mitä pystyy myös siellä pelialalla tekemään. Puhutaan vähän peleistä sitten taideteoksina. Tässä on nyt tunnettuja suomalaisia tämmöisiä kulttuurisia tuotoksia, että siellä on 7 veljestä. Poika ja varismaalaus ja elokuvapuolelta Tuntematon sotilas. Nämä on varmasti semmoisia, mitkä useimmat tuntee. Mitä olette mieltä, voisiko Angry Birds olla yksi semmoinen kulttuurinen taideteos, mitä Suomessa on tämän suhteen tullut? Tuo tuli kysymys, että miten lapsia voisi päästä alkuun koodaamisessa. Siihenkin on paljon erinäköisiä pelejä, joita voi koittaa. Semmoinen helppo Scratch on esimerkiksi semmoinen, joka tekee visuaalista siitä koodaamisesta, että sitä voi koittaa. Ja sitten on erinäköisiä koodikouluja, joita järjestetään esimerkiksi kesäisin, niin sellaiseen voi mennä sitten ihan enemmänkin. Pelit taiteena on ehkä nyt vasta semmoinen keskustelu, mitä on alettu käymään. Meillä on nyt uusi läänin taiteilija, muutama vuoden toiminut Jaakko Kemppainen, joka on miettinyt tämän tyyppisiä kysymyksiä, että voiko pelit olla taidetta. Ja ainakin ne voi olla hyvin koskettavia tarinoita. Tässä on nyt esimerkiksi se, että mitä pelit voi olla. Tässä on tämmöinen peli, missä isä, jonka lapsi on kuollut syöpään hyvin pienenä, ja on tehnyt siitä kokemuksesta tämmöisen niin kuin digitaalisen pelin, että se on hyvin rankka pelattava, mutta se ehkä kertoo sitä, että mihin ne pelit mediana on tullut. Että ei välttämättä mikään semmoinen kaupalliseen tarkoitukseen tehty, vaan nimenomaan siihen, että ilmaistaan pelitaiteen kautta sit joitain asioita. Jos puhutaan peleistä tarinan kerrontavälineenä, niin perinteisessä mediassahan tarinat on hirveän lineaarisia, että otetaan kirjakäteen ja aletaan lukemaan, niin se etenee tietyllä tavalla. Samaa elokuvissa, että aletaan katsoa ja sitten se päättyy jossain vaiheessa, että se on aika semmoista siinä mielessä yksisuuntaista se tarinan kerronta. Se, mikä tekee peleistä mediana semmoisen vahvan tarinan kerrontavälineen, on, että se on vuorovaikutuksessa sen pelaajan kanssa. Esimerkiksi kymmenisen vuotta sitten julkaistu Skyrim-peli on tavallaan tämmöinen vapaa hiekkalaatikko, ja se mikä tekee esimerkiksi näistä Robloxeista ja muistakin niin vetovoimaisia on se, että sä saat sen maailman ja sit sä voit elää sitä omaa tarinaasi siellä maailmassa, niin
Tässä pelissä esimerkiksi tuolla maailmassa, mikä näkyy, niin on pääjuoni, joka on ehkä se lineaarinen. Se on semmoinen 19 kappaletta, ja tämä vastaisi nyt sitä ehkä sitä kirjaa, mikä ollaan luettu, että seurataan juonta ja tehdään nämä asiat. Mutta sen lisäksi tässä pelissä on 387 kappaletta, mitkä on täysin vapaaehtoisia. Ne voi jättää suorittamatta, että sä voit tehdä vaan tuon päätarinan, mutta sitten jos sä haluat syventyä siihen johonkin osa-alueeseen siinä pelissä, niin siellä riittää tekemistä sadoiksi, jopa tuhansiksi tunneiksi. Että mulla on Steamissä muutamia tuttuja, joilla tämä Skyrimiin käytetty aika lähestyy 5000 tuntia, että yksittäinen pelimedia voi olla hyvinkin niin kuin mukaansa tempaava kokemus just sen takia, että se on vuorovaikutuksellista se pelaajan ja tarinan suhde. No, mitä tulee tähän pelien tulevaisuuteen? Mä kysyin tän ensin tekoälyltä, että mitä mieltä se on siitä, että miltä näyttää pelaamisen tulevaisuus, ja se antoi tommoset 5 kehityssuuntaa, ja sit mä päätin itse arvioida, että miten todennäköisiltä ne näyttää tässä lähitulevaisuudessa. Ja siellä on esimerkiksi virtuaalitodellisuus ja lisätty todellisuus, mitä se ehdottaa siellä ykkösenä. Ja nämä on, mä voin laittaa tuohon mun arviot lähitulevaisuuden kehityssuunnista. Virtuaalitodellisuus ja lisätty todellisuus on semmoisia asioita, jotka ei vieläkään. Niitä on 3-40 vuotta yritetty saada läpi, mutta ne on yhä sellaisia, jotka on hyvin marginaalisen kohderyhmän käytettävissä, että pelaajabarometrissa oli joku 2% se, jotka säännöllisesti pelaa VR-pelejä. Ja näissä isoin kynnyskysymys on nimenomaan se, että ne on kalliita ja ne on vieläkin sellaisia teknologia ei ole päässyt sinne, vaikka sitä on tosiaan nyt 40 vuotta yritetty saada toimivaksi. Et näihin menee vielä aika pitkä aika ennen kuin päästään oikeasti virtuaalitodellisuudesta nauttimaan peliympäristöissä. Pilvipelaaminen, tämä on jo arkea. Et nyt uusimmissa PlayStation-konsoleissa ei enää ole esimerkiksi DVD-levylle paikkaa tai Blu-ray-levylle, että se pitää se peli tehdä pelkästään sieltä verkon yli. Keinoäly ja tämmöinen personointi, niin tämä on isoin juttu, mikä tulee tulemaan lähiaikoina. Eli se peli, jota sä pelaat, niin mukauttaa itseään siihen sun pelaamistapaan. Että jos se huomaa, että sä oot tykkää tietyllä tavalla pelata, niin sit se tarjoaa sulle semmosia mahdollisuuksia enemmän. Voi tulla esimerkiksi hahmoja, joiden kanssa sä seikkailet siinä pelimaailmassa, jolle sä voit kommunikoida puheella, kysyä ihan mitä tahansa, ei pelkästään ennakkoon valituista vaihtoehdoista, ja ne vastaa sulle sitten niin kuin sen pelihahmon näkökulmasta. Että tästä on jo esimerkiksi Skyrimiin on tehty tämmöisiä modeja, missä sä voit seikkailla sen suhun reagoivan pelihahmon kanssa. Ja tämä tulee tietysti lisäämään sitä pelien immersiota, että kun nämä keinoälyyn perustuvat personoitavat pelit yleistyy, niin sitten me ollaan hyvin aktiivisesti siinä vuorovaikutuksessa, että nyt jo on kaikennäköisiä kumppanisovelluksia, joita voi asentaa puhelimelle, ja ne on sitten tavallaan semmoisia pelihahmoja, jotka jakaa arkea sun kanssa. No Metaverse, tämmöinen ajatus siitä, että olisi joku yhteinen iso virtuaalimaailma, joissa me kaikki vietettäisiin aikaa, niin ei tule olemaan hirveän todennäköinen lähiaikoina, koska tähän liittyy niin paljon kaupallista kilpailua, että jokainen haluaa luoda sen oman paikkansa, jossa sitä aikaa vietetään. Mutta useita tämmöisiä moninpelaajayhteisöjä varmasti tulee, mutta ei semmoista yhteistä, mihin kaikki menisivät. Että Facebook tuskin saa sitä omaansa toimimaan. Ja sitten erinäköiset fyysiset laitteet, jotka vahvistaa sitä pelikokemusta, että seuraa sun sykettä ja voi antaa vaikka niinku pieniä iskuja, jos saatat luodin osumia ja muuta, niin nämä tulee lisääntymään.
ja myös tämmöiset erinäköiset aivoihin kytkeytyvät silmien liikkeen lukujutut tulee lisäämään sit saavutettavuutta esimerkiksi niin kuin liikuntavammaisilla tai sänkyyn kahlehdituilla ihmisillä, niin pystyy sitten osallistumaan paremmin, kun nämä biometriset tunnistimet auttaa siinä pelaamisessa. Mut pelien tulevaisuus tulee olemaan aika jännittävää, ja se vaatii meiltä kasvattajilta paljon sitä, että me ollaan tarkkana ja kuunnellaan ja keskustellaan sen lapsen kanssa, joka on syvällä siellä pelimaailmassa, että mikä se on se sun kokemus, ja sitten koitetaan tuoda niitä ihmisten väliseen vuorovaikutukseen liittyviä osaamista, mitä meillä on, niin siihen, niihin keskusteluihin mukaan. Mutta mä lupasin teille 5 teesiä tähän pelikasvatuksen tueksi. Ja tässä on nytten Mikko Meriläinen, joka väitteli pelisivistyksestä pari vuotta sitten, niin on kirjoittanut tämmöiset 5 teesiä, mitkä kuuluu, että pelikasvatus perustuu pelisivistykseen. Eli ajatus siitä, että me ei olla koskaan valmiita, että meillä on, nyt te olette kaikki hieman pelisivistyneempiä toivottavasti, niin ajatus siitä, että me opitaan jatkuvasti ja sivistetään itseämme peleihin liittyvissä kysymyksissä, niin tämä on se ajatus siitä, että pelikasvatuksella tavoitellaan vähän aina syvempää ymmärtämistä. Pelikasvatuksen pitää olla yksilöllistä. Me ei voida tehdä tämmöisiä yleisiä sääntöjä, jotka koskis kaikkia. Sen takia ruutuaika, suositukset ja muut, niin niissä pitää huomioida se oma lapsi ja sen erityistarpeet. Se voi olla, että se tarvii enemmän aikaa, koska se on hyvin innostunut jostain asiasta kuin sitten naapurin lapsi. Pitää olla tietoista ja tiedostavaa tämä toiminta, mitä tehdään, että ajatus tai ei rajoiteta ennen kuin me tiedetään, että mitä me ollaan rajoittamassa siltä lapselta, että se koskee kaikkea, että keskustelkaa, ja sitten jos sillä on oikeasti tarvetta sille ajan rajaamiselle esimerkiksi, niin sitten tietysti tehdään sitä, mutta ei ennen kuin me tiedetään, että mitä me ollaan ottamassa pois siltä lapselta. Keskustelu on avainasemassa, ja me päästään heittäytymään siihen miksi kysyjän rooliin, että pyytäkää sitä lasta, jonka kanssa toimitte, niin sitä itse sanottamaan sitä, että minkä takia nämä asiat on sille merkityksellisiä. Ja sitten se ehkä itsekin kokee oivalluksia siihen liittyen. Ja tosi tärkeää on se, että keskitytään siihen niin kuin osallisuuteen, tasapainoon, positiivisiin asioihin, eikä niihin riskeihin. Ne on hyvä tuoda sitten niin kuin siinä sen positiivisen suhtautumisen sivussa. Sitten ne otetaan paljon paremmin vastaan kuin se, että me heti hyökätään sitä lapsille ja nuorille tärkeää kulttuurimuotoa vastaan. Et ensin ymmärretään ja sen jälkeen sitten aletaan vaikuttamaan siihen, että mihin suuntaan se nuoren ymmärrys asioista kehittyy. Kiitos.